Näin asennat VLC-mediasoittimen. Avaa selaimellasi osoite http://www.videolan.org. Valitse Download. Valitse käyttöjärjestelmäsi VLC. Napsauta Download. Napsauta Save File. Valitse paikka, minne haluat VLC:n asentaa. Napsauta Save. Latausikkunasta näet latauksen edistymisen. Latausikkunan päältä voit asentaa ohjelman. Napsauta tiedostonimeä hiiren oikealla napilla ja valitse Open. Napsauta OK ja napsauta Run. Valitse kieli ja napsauta OK. Sitten napsauta seuraava. Hyväksy ehdot. TV-kaistan VLC-näkymien käyttöön tulee VLC asentaa ilman selainlaajennuksia. Poista siis Mozilla-liitännäinen ja ActiveX-liitännäinen ja napsauta seuraava. Valitse paikka, minne haluat ohjelman asentuvan. Ja napsauta sitten OK ja asenna. Napsauta sitten valmis. Ja valitse vain manuaalinen lataus. Napsauta OK. Ja VLC-mediasoitin on asentunut tietokoneellesi. Nyt voit käyttää TV-kaistan VLC-näkymiä selainkatselussa. Valitse VLC-näkymä. Valitse ohjelma, jota haluat katsoa ja napsauta Katso-linkkiä. Valitse Open with ja napsauta OK. Ja ohjelma avautuu VLC-mediasoittimella. Kun haluat ladata tallenteen omalle tietokoneelle, napsauta tallenteen Lataa linkkiä. Valitse Save File ja napsauta OK. Valitse paikka, minne haluat ohjelman latautuvan ja napsauta Save. Ja ohjelma alkaa latautua omalle tietokoneellesi. Ladatun tallenteen voit avata katsottavaksi vaikkapa latausikkunasta napsauttamalla tiedostoa hiiren oikealla napilla ja valitsemalla Open. Ja tallenne avautuu VLC-mediasoittimella. Muistathan, että tarvittaessa TV-kaistan asiakaspalvelu auttaa ripeästi ja mielellään. Otathan siis aina tarvittaessa yhteyttä.